No niin, tervetuloa tänne neljänteen osaan Vuosaaren vaalidebattia. Täällä on me ollaan Kolumbuksessa ravintola Fregatissa. Mun nimeni on Ossi Mäntylahti ja mä juonan tänä illan keskustelua. Täällä mun vasemmalle puolelle on Anne Hälinen ja Eerina Vartiainen. Sanokaa siellä nimi, numero ja puolue kameralla. Joo, Janne Hälinen, 189 kokoomus. Eerina Vartiainen, 804 vuoden sitoutumatta. No niin, nyt mennään sitten siihen asiaan, että ehdokkaat ovat nyt antaneet paljon vaalilupauksia. Ja nyt mennään siihen mielenkiintoisen asiaan, eli talouteen. Eli millä sitä kaikki maksetaan? Ja tässä kun Vuosaaressa ollaan, niin otetaan satamasta, niin satamaan liittyvä kysymys. Täällä on nämä Jussi Salberg kirjoittaa Facebookissa tällaisen asian, että mitä mieltä olette tällaisesta asiasta, kun Vuosaaren satamassa on viime aikoina esiintynyt paljon divetymonoksidia. Ja divetymonoksidi on kuulemma tällainen asia, että jos se tunnetaan nimellä hydroksyylihappo, se on happosteiden tärkeä aineistosa, lisää kasvihuoneilmiötä, saattaa ohjata vakavia palovammoja, maaperäeroosiota, korroosiota, ruostumista metalleille. Ja sitä kuulemma käytetään teollisena liuottimana jäähdytysaineena ydinvoimaloissa, styroksin valmistuksessa, sammutusaineissa, eräissä julmissa eläinkokeissa, torjunta-aineen levityksessä ja sitten tiettyjen niin kutsuttujen roskaruokien ja valmisruokien lisäaineena. Ja tätä kuulemma on nyt Vuosaaren satamassa aika paljon. Mitä kuulostaa? No ikävähän se on siellä, mutta mä oon mielestäni kuntavaali väittelyssä eikä jossain ilmastokeskustelussa, että sanoisin Salberille, että varmaan on vähän isommista asioista kysymys kuin pelkästään Helsingin kaupungin päätöksistä. Okei, mutta se on kuitenkin paikallinen juttu, koska tuolla kuulemma mukaan sitä on Vuosaaren satamassa aika paljon. No jos se sateessa mukana tulee, niin sillä on satanut tosi paljon. Joo, siis mä oon itse kyllä hyvin järkyttynyt tästä tiedosta. Mut myönnän itsekin, että valitettavan tuttu aine ja käytän päivittäin sekä ulkoisesti että sisäisesti ja myönnän olevani aika pahasti riippuvainen. Nyt varmaan voidaan paljastaa jo, että mistä tässä olikaan kysymys. Tämähän on vesi. No niin, sitten tässä näkin. Vesivahdien voitehista. Tämä näin huumorin puolella. Mennään ja jatketaan talousasioilla. Ruuhkamaksut, kyllä vai ei? Ei. Tarvittaessa, kunhan joukkoliikenne on siinä kunnossa, että se on aito vaihtoehto yksityisautoilulle. No niin, tämä olikin mielenkiintoinen avaus, koska kun tätä katsoneiden ehdokkaiden vastauksia tuossa Helsingin Sanomien vaalikoneessa, niin kokoomus oli aika lailla yksin, taisi olla kristillisdemokraatit mukana, jotka vastustivat ruuhkamaksua, koko vihervasemmistoblokki kannatti. Nyt teillä on kuitenkin pikkasen päinvastaiset näkemykset. Jos me aloittaa vaikka Eerina, miksi ei ruuhkamaksu? Täytyy ensin saada se joukkoliikenne kuntoon. Joo. Joo, se on just tämä joukkoliikenne, mutta siis mä ymmärrän, minkä takia itse näen sen hyvän asiana, että jos meillä on sellainen joukkoliikenne, joka on aidosti varteutettava vaihtoehto, mutta silti ihmiset valitsee käyttää omaa autoaan, ruuhkauttaa keskustaa, olla siellä bussien tukkeena, joukkoliikenteen tukkeena ja ennen kaikkea ilmanpuhtauden takia. Mä haluaisin nähdä Helsingissä kyllä kävelykeskusta. Okei, mutta pystytään Vuosaaressa silti. Miten Vuosaaren satamaa ja sen taloutta pitäisi ennen kaikkea kehittää? Näettekö te ylipäätään Vuosaaressa mitään talouden kehitykseen liittyviä asioita? Eeri? Pienyrittäjien toimitiloja täytyy lisätä ja niitä voisi yrittää hyödyntää sinne satamaan. Avaa pikkasen tarkemmin. Mitä tarkoitat? Lähinnä tämmöisiä vähän niin kuin ehkä toimistohotellin tyyppisesti niin pienyrittäjille toimitiloja. Ja... Toimistohotelli Vuosaaren satama? Mm. Joo, itse haluaisin muistuttaa Vuosaaren satamasta lähtevää matkustajaliikennettä vetämällä metron satamaan asti. Metron satama? Joo. Se vaatii varmaan kyllä aika paljon sitten väkeä, eikö vaan? Kyllä. Joo. Saanko antaa kommentti? Yksi raidehan sinne menee jo tällä hetkellä. Se on Joo, raide taitaa, eli yleensä tuli kommentti, että yksi raide taitaa tällä hetkellä mennä satamaan. Se on muistaakseni sellainen asia, että se on huoltoraide. Eli sieltä kun junavaunoja tulee, niin ne siirretään sitä kautta laivoista. Joka huomioitiin jo silloin 90-luvulla, kun metroa suunniteltiin. Asiakastoiminnan kunnassa mukana ollen. Joo, miten te aikanaan suhtaudutte muuten metroon täällä Vuosaaressa? Hyvin
hyvin myönteisesti. Okei. Ja siinä oli yksi syynä, että saatiin yksi hyvä helsinkiläinen yritys pysymään Helsingissä, eli Pauli. Joo. Joo, Paulikin on saanut satamasta tilaa, kun tekevät vaihtokaupan tästä näin. Jatketaan talousosioilla. Veronkorotukset, kyllä vai ei? Ei. Pelkkä veronkorotus semmoisena ilman, että sitä ei avaa, niin veronkorotukset tarvittaessa, jos palveluita ei muuten saada järjestää. Mitä veroja korotusta? Jokuhan tämän kaikille eikin maksaa. Kyllä, mä sanoisin, että tuloverotus on se, joka on se selkein. Eli olisit valmis korottamaan tuloverotusta? Joo, ihan äyriä. Okei. No, itse olen pikkasen skeptinen sen suhteen, että kokoomuksen puoluekokouksessa linjattiin yhteisöveron poistosta, että millä ne rahat sitten korvataan. Mutta tuloverotusta mä en lähtisi missään näissä korottaa. Miksi? Kyllä sen työntekijän pitää saada se, mikä työntekijällä kuuluu. Joo. No, otetaan sitten toinen verokysymys. Kiinteistövero. Ylös vai alas vai nykyisellä? Vähän sanoa, jos sitä korotetaan, niin se ei ainakaan auta tähän asuntopulaan yhtään. Melkein alentaminen. Haluan alentaa kiinteistöveroa. Alentaa kiinteistöveroa, korottaa työverotusta. Okei. Arvonlisävero. Enemmän verottomia palveluita. Tai verottamaan. Mutta No mitkä palvelut voisi olla verottomia? Enemmän tällaiset ihmisen arkipäivää helpottavat palvelut. Nythän on hirveän paljon on jo verottomia, mutta nämä kaikki nämä hoivapalvelut ja nämä, niin ihan niihin liitännäisetkin, niin ne olisi verottomia. Eli siivousfirmat ja tämmöiset kaikki, niin voisi olla myös vähän. Kuulostaa aika laajalta. Eli toisin sanoen, haluaisit siis hoivapalvelut ja siivouspalvelut verovapaiksi? Niin. No, vähän sama liittyen tuohon tuloverokysymykseen, niin mitä haluaisin siirtää painopistettä työn verotuksesta kulutuksen verotukseen? Eli tarvittaessa olisi kyllä jopa valmis kannattaa arvonlisäverotusta. No, tässä oli selkeä linjaero kyllä. Eli, Eerina haluaisi hoivapalvelut ja siivouspalvelut verovapaiksi, ja Janne olisi valmis korottamaan arvonlisäveroa. Perustelkaa pikkasen laajemmin. Miksi näin? Mikä selki tässä oikein on? No, mun mielestä on ennen kaikkea oikeudenmukaisuuskysymys. Että silloin kun kulutetaan enemmän, niin maksetaan sitä kautta veroja, kun taas siitä omasta työstä. Pienituloisella se saattaa olla tosikin iso osa siitä palkasta, mikä menee sitten veroa, jolla voisi oikeasti olla jotain työtä käyttää. Itse ajattelin, että palvelut paremmin. Ja just tästä hoivapalvelusta osahan on jo vapaata tällä hetkellä. Miten te näette kotitalousvähennyksen? Onko sitä ollut hyötyä? Sehän luotiin tuossa pari vuotta sitten ja se kyllä jotain aikaan sai. Miten näette, onko se ollut hyvä asia, jos sitä jatkaa tai laajentaa? Laajentaa. Okei, okay. Onko sulla mitään tarkempaa ja konkreettista? Hyväksyttäisiin palvelut niin, että niitä ei niin tarkasti rajattaisi kuin tällä hetkellä. Että esimerkiksi siivous kautta lastenhoito, niin siinähän on tarkka raja, että onko se kotitalousvähennys kelpoinen vai ei. Itse näen kyllä kotitalousvähennyksen hyvänä asiana ja haluaisin kyllä, että sitä jatketaan. En tiedä, mihin sitä laajentaisi, ainakaan tässä tilanteessa. Mites rahamäärä? Pystyykö se verovähennys saman korkuisena vai nyt? Nyt tehtiin niin, että se laskettiin kun sitä verovähennysoikeutta 60% 40%, aika tiukka lasku. Niin mitä mieltä oot? No siis tämä on ihan mututuntumalla, mutta sitä varmaan hyödyntää enemmän kuitenkin ne ihmiset, joilla on varaa maksaa muutenkin. Mm-hmm. Eli se vähennys oli kyllä ihan paikallaan. Siinä on vähän kaksi tiukkuuden juttu, koska tarvitsijat on
pienituloisia, mutta tota, niin, jotenkin se täytyisi olla, niin kuin, että se nimenomaan pienituloisille olisi edukkaampaa. Voisiko sinä harkita jonkinlaista progressia? Niin. Minkälaista? Kyllä ollaan. Siis että ikään kuin parempi tuloset saisivat vähän vähemmän niitä verovähennyksiä. Kotitalousvähennyksen kautta, kun taas pienempi tulos, jotka ehkä kuitenkin sitten oikeasti tarvitsee niitä palveluita. Okei. Tota, meidän on aika siirtyä nyt eteenpäin tästä talouskysymyksistä ja mennään kysymään taas yleiskysymyksiä taas Facebookista. Siellä on Vuosaari-ryhmä, jonka kannattaa liittyä. Että, sieltä voi esittää sitten kysymyksiä ja katsoa muun muassa nämä videotkin jälkeenpäin. Ja täällä on taas Salperi kysynyt tällaisen mielenkiintoisen kysymyksen, että ketä vuosaarilaista ehdokasta pidätte itsenne jälkeen parhaana valtuusta? Ei saa aloittaa. Tässä ihan reilusti sanon, että ihminen, joka eniten on vuosaara-asioita tälläkin hetkellä hoitanut, niin on Loukola Eija, joka on Vasemmistoliiton katsoja, hänellä on kokemusta. Mutta mieluusti näen omasta ryhmästä ekonomiin Melanterin ja sitten Mäkinenkin omalla tavallaan filosofiaa ja omat kokemukset terveyden ja sosiaalipuolelta ja kyllä että ja hyviä ehdokkaita on vuosarasta tällä hetkellä on. Joo, mä pähkäilin tuota kysymystä, kun mä tuon näin. Mä en osaa niin kuin, suoraan sanoa, koska mun mielestä niin kuin, tärkeintä on se, että niin kuin, Vuosaaresta saadaan nyt joku tai jotkut valtuutetut. Ja kyllä mä itse niin kuin, ainakin omasta ryhmästä kannatan kaikkia. All right, siinä tuli äänestyssuositukset. Sitten nyt ehdokkaat saatte 2 minuuttia ottaa vapaata keskustelua. Että aloittaa vaikka sillä tavalla, että mitä haluaisit kysyä kilpakumppanittasi? Ja Janne saa aloittaa tällä kertaa. Mitä haluat kysyä Eija-Riinalta? Ja sitten Eija-Riina vastaa ja sitten vastakkain. Sitten vice versa. Janne, ole hyvä. No, mikä sai sinut alun perin lähtemään mukaan politiikkaan ja ehdolle? Olen ollut jo nuoruudessa lähtien niin yhteyden asioista hoitamista, eli politiikalla itse ajattelen, että se on yhteisten asioiden hoitamista. Ja miksei sitten myös asuinpaikalla, joka on nyt ollut viimeiset yli 20 vuotta, niin miksei sitten myös Vuosaaren kanssa. Sun vuoro. Ihan haluaisin kysyä sulta, että milloin sinun mielestä nähdään Vuosaaren sillan vieressä niin kevyen liikenteen silta? Milloin? Aika spesifi kysymys. Itse olen monesti kävellyt siitä Vuosaaren siltaa pitkin ja se on yksi syy, minkä takia mä en hirveän mielelläni siitä kävele, että siitähän ei ole missään nimessä mukava sen liikenteen vierestä mennä. Heti kun siihen on varaa. Joo, eli mä voin tämän kysymyksen oikeastaan jätin tarkoituksella äsken kysymyksen vastaamatta. Eli olen 90-luvulta lähtien sitä toivonut sinne. Itse olen 3 kertaa henkilöautolla ollut sillalla niin, että mulla on paloauto ollut takana ja paloauto ei ole päässyt ohitte, että toivottavasti se olisi pian ja se olisi myös hälytysajoneuvojen. Niin, että se kevyen liikenteen väylä sitä pystytään syödyttämään sitten hälytysajoneuvoa. Meillä on aikaa vielä joko yleisöstä kysymykseen, tai onko yleisöstä ketään, joka haluaa kysyä jotain? No niin, ole hyvä. Elikkä Malmin lentokenttä säilytetäänkö nykyisellään vai laitetaanko asuntoon? Ja kumpi aloittaa? Annetaan vaikka Janne. Kuulitaan. Joo, eli kysytään, toistetaan kysymys kameralle. Eli Malmin lentokenttä, mitä se tehdään? Säilytäänkö nykyisellään vai tehdäänkö asunnoilla? Hyvä kysymys. Mä en lähtisi tällä hetkellä kajoamaan. Miksi? Koska Helsingissä on just hienoa se, että täällä on vähän kaikenlaista. Ei tarvi koko kaupungin olla pelkkää suurta samanlaista asuinaluetta. Äsken tuossa sanoinkin, että lentokentän vierellä on tilaa rakentaa. En tarkoittanut, että lentokentälle. Eli itsekin hetken Puistolassa asuneena, niin nimenomaan siinä vanhassa, niin ei kentälle tavoite. Mitäs sen viereen sitten? Kyllä siinä Tattarin suota voi jo vähän katsoa, että onko siinä niin kenties asuinkäyttöön ja
kyllä siinä sitä maata riittää siellä päin. Tyydyttikö vastaus? Suurin piirtein. Vielä oliko väärä vastaus? Voidaan ottaa jatkokysymys. Voidaan laittaa, tota, niin, koska saadaan niin sanotusti Helsingin asuntotuotanto sille tasolle, millä se kuuluu olla. Eli koska saadaan Helsingin alueen asuntotuotanto sellaiselle tasolle, kuin mitä se pitäisi olla? Ei erinä saa aloittaa. Sitten uskalletaan tehdä radikaalit ratkaisut, että ruvetaan oikeasti rakentamaan. Jaha, mitä sinne radikaalit ratkaisut on? Että ei käytetä rahaa sellaiseen rakentamiseen, joka ei hyödynä ihmisasumiksi. Häh? Eli liikenteeltä kenties vähän ja puhuta, että asuminen kuntoon ja sitten vasta nämä liikkuminen ja tämmöiset. Ja kyllähän mitä unohdettu jo onneksi. Ikävä olisi olla tässä tilanteessa sellainen vähän tyyninen realisti, että ei koskaan sille tasolle, millä se pitäisi olla, mutta paljon asioita, mitä oikeasti voidaan tehdä. Meillä on esimerkiksi tyhjillä olevia teollisuusliikekiinteistöjä, mitä voitaisiin muuttaa asunnoksi, että aina ei tarvitse olla uudisrakentamista. Selvä. Nyt sitten otetaan vielä loppu. Joo. Spesifi kysymys, eli toisin sanoen kysyttiin Vuosaaren esteettömyydestä, eli liikkumisvammaisille ja sitten myös niin kuin pyöräilijöille, miten näette asian ja miten parantaisitte asiaa. Ja Eerina, ole hyvä, aloita sinä. Tuli maininneeksi tuossa aikaisemmin, että olen 3 vuotta ollut puoliso omaishoitajana ja itse asiassa sen verran paljasta, että sattuin menemään tuossa äsken juuri sähkömopolla. Hänellä on sen verran iso sähkömopo, että se ei mahdu tämän Kolumbuksen päässä olevaan hissiin, metroon, vaan pitää mennä sieltä toisesta päästä. Ja jotka Vuosaaren tuntee, niin siinähän on urheilutalo vieressä, niin siinä on hyvin luminen tie mennä sinne hissiin sitten, jos esimerkiksi Kulkuksesta lähtee. Ja sitten esteettömyyttä on myös se, että valaistus ei ole riittävä. Näkövammaisille esimerkiksi joka paikassa ei ole riittävä. Ja harvat liikennevalot on kuulovammaa, tai näkövammaisiin ei ole ääni laitettu. Vuosaarta pidetään esteettömänä ja täällä, sen takia tämä on tärkeä kysymys, koska Vuosaaressa on rakentaminen. Täällä on hirveästi esteettömiä asuntoja, mutta täällä ei pääse esteettömästi välttämättä liikkumaan. Esimerkiksi metrolta Kolumbuksen sulkemisen jälkeen, niin nämä on aika hurjia nämä lähikadut kulkeen tässä. Janne. Itse asiassa hyvä, kun sanoit, että Vuosaarta pidetään esteettömänä, koska minä, jolla ei ole minkäänlaista henkilökohtaista kosketuspintaa tähän asiaan, niin olen itse asiassa itsekin pitänyt tärkeimmin hyvin esteettömänä, niin julkisiin rakennuksiin pääsee, Kolumbukseen pääsee. Mutta ei ole tulisi ajateltua tällaisia, että missi voisi olla liian ahdas. Että ihan mukava kuulla tällaisesta asiasta palautetta, mitä voidaan parantaa. Niitä voidaan tehdä aika pienillä panoksilla kuitenkin parantaa ihmisten elämää. Selvä. Nyt sitten aika lopettaa keskustelu ja nyt annetaan ehdokkaalle taas, miksi juuri sinua pitäisi äänestää minuutin mittainen puheenvuoro. Ei, Riina, ole hyvä. Ja sanon loppuun vielä nimi ja numero. No, minulla on pyydetty usein tuomaan esille sitä tietotaitoa, mikä mulla on sosiaali- ja terveyspuolella tullut omaisena, ammattilaisena ja itsekin asiakkaana. Ja myös se, että Vuosaari esimerkiksi on asuinalueena ollut sellainen, että olen asunut kaikissa näissä Aurinkolahdessa, Merirastilassa ja tällä hetkellä asun Keski-Vuosaaressa. Ja miksi minua pitäisi äänestää, jos haluaa, että jotain muuta, olen sen verran sisukas Anna muuttamaan asioita. Eija-Riina Vartiainen, 804 KD sitoutumalla. Joo, itse edustan tällaista hävyttömän huonosti päätöksenteossa edustettua ryhmää, eli nuoret miehet.
ja haluan siellä oman panokseni tuoda siihen, että myös nuorten ääni tulee kuuluviin ja se, että nuoria kiinnostaa, nuoret myös äänestää huonosti. Ja toivonkin, että nuoret lähtisivät sankoin joukoin sinne uurnille, se sunnuntainen ennakkoäänestys päättyy. Ja äänestäkää nuorta. Jos nuoret ei äänestä nuorta, niin ei äänestä kukaan muukaan. Se on ihan varma. Ja Janne Hälinen, 189 kokous. Selvä. Tässä oli tämän päivän debatti. Kiitoksia kaikille osallistujille ja kiitoksia koko internet-yleisölle. Meillä on tässä live-striimiä, meille tulee videot YouTubeen. Mun nimeni on Ossi Mäntylahti ja Janne Hälinen kokoomuksesta, Eerina Vartiainen kristillisdemokraateista. Kiitoksia teille kaikille. Jälkää äänestämässä. Kiitoksia.